Miten ne integroidaan? Tai mikä on tämä perhekeskusten rooli? Mikä on se horisontaalinen juttu siinä? Ja sitten se, että kuka siitä prosessista, siitä integratiivisesta prosessista sit pitää huolta, jos sanotaan niin, että kuka on sen prosessin omistaja. Että tähän THL:n dian on tuolla vasemmassa yläkulmassa on se, että sitten sote-aikana se olisi maakunta, joka järjestää ja omistaa ja huolehtii, että integraatio tapahtuu. Mutta kuka nyt tässä Lapen aikana on? Mikä taho on se, joka katsoo, että tämä tapahtuu. Ja meillä Varsinais-Suomessa se on tämä järjestämissuunnitelma, sosiaali- ja terveydenhuollon järjestämissuunnitelma, ja me ollaan sinne perustettu keväällä lasten ja nuorten alatyöryhmä, jonka mun käsittääkseni pitäisi tätä asiaa vahtia. Et tässä on nyt siis tuossa erityistaso, siellä on erikoissairaanhoito ja lastensuojelu, vammaispalvelut. Ja nämä nyt odotetaan mielenkiinnolla näitä kolmos- ja nelostyöryhmiä ja heidän tuotoksia, että mitä sitten ruvetaan integroimaan, että katsotaan sitten. Yksi asia on tämä tiedon kulku, tämä vasen laita, niin erityisesti tämä lastenasiaintalon kaltoinkohteluselvitysten puitteissa, kun tätä on pohdittu, niin minusta on ihan selvää, että tietosuojeluvaltuutettu pitäisi olla näissä prosesseissa nyt mukana. Täällä tulee semmoisia kysymyksiä nimenomaan poliisin ja eri sektoreiden yhteistyökohdissa, jossa niin kuin tarvittaisiin semmoista tietoa, että millä lailla, mitä tietoa voidaan antaa ja mitä aikaisemmin tämä voidaan tehdä, niin sen parempi. Nyt varmaan annan Heidille. Okei. Elikkä tässä on vähän enemmän nyt sitä, mitä meillä työryhmässä sitten, kun ollaan tätä vertikaalista integraatiota pohdittu, niin minkälaisia näkemyksiä meillä on noussut esiin. Elikkä tietyllä tavalla nämä asiakkaan etu tulee olla keskiössä, ja moniammatillisuus ja peruspalvelun ensisijaisuus on tietyllä tavalla sellaisia toimintakulttuurillisia muutoksia, mitä me ollaan mun mielestä pohdittu. Elikkä selkeästi meidän työryhmässä on tullut esiin tämä, että meidän täytyy suunnata meidän ajattelumallia siihen, että asiakas on se, jota kuullaan, ja niin kuin asiakkaan edellä mennään näissä asioissa, että nykypäivänä ehkä semmoista tietynlaista viranomaiskeskeisyyttä vielä niin tässä moniammatillisessa arvioinnissakin kuin muussa työssä ehkä on havaittavissa. Elikkä pyritään niin kuin vertikaalisella integraatiolla siihen, että meidän menetelmät olisi sellaisia, että asiakkaan etu olisi keskiössä. Ja me ollaan paljon puhuttu tästä moniammatillisuudesta, eli tietyllä tavalla ajatellaan niin, että kun mahdollisimman moniammattilainen pystyy yhtäaikaisesti asiakkaan tilanteeseen antamaan sen oman asiantuntijuutensa, niin silloin toteutuu moniammatillisuus, millä pystytään sitten asiakkaan edunmukaisesti asioita viemään eteenpäin. Ja juuri näin, että se ei ole semmoista niin kuin organisaatiolähtöistä, vaan enemmän niin kuin asiakkaan kanssa yhdessä, asiakkaan asian niin kuin yhteistä pohdintaa. Ja se, mitä ehkä itse ajattelin, että semmoisena selkeänä muutoksena, mutta semmoisena niin kuin aha-elämyksenä meidän työryhmässä on nyt ruvennut nousemaan se, että ei katsota tätä asiaa niin, että erityispalvelut antavat perustasolle vaan sitä niin kuin asiantuntijuutta, vaan se perustaso tukee myös sitä erityistasoa. Eli ajatuksena se, että se tietomäärä, mitä yleensä niin kuin asiakkaan asiassa on siellä peruspalveluissa, niin se täytyy saada niin kuin mukaan tähän työskentelyyn. Ja se, mitä ehkä itse kun on enemmän täältä sosiaalipuolelta, niin nousee tämä oma työntekijärooli tietyllä tavalla tässä, että mitä sosiaalihuoltolaki nyt niin kuin velvoittaa. Tai velvoita, vaan niin kuin antaa sen mahdollisuuden näille erityistä tukea tarvitseville lapsille, että heillä täytyy olla oma työntekijä. Niin sitä pohdittu myös, että miten tämä oma työntekijä hyväksytään, että hän kulkisi tässä prosessissa pitkäkestoisesti asiakkaan mukana. Ja se, mikä monesti just nämä tietosuojaongelmat on ollut se, mikä meitä on pohdituttanut, mutta sitten on useasti tullut esiin tämä, että mahdollisuus on, kun on asiakkaan lupa, niin silloin meillä tehdä avoimesti yhteistyötä. Ja selkeästi tämä yhteinen kieli myös, me ollaan eri ammattikunnan edustajia, meidän pitäisi päästä semmoiseen tilanteeseen, että kaikki vähän ymmärtäisi, mitä toinen puhuu.
niin tämä asiakas, potilas, oppilas, tietyllä tavalla tämmöiset näkökulmat meillä on kyllä mun mielestä myös vilissyt. Ja no sitten just tämä peruspalvelujen ensisijaisuus on tullut niin kuin esiin, eli kaikki perheet ovat kohdattavissa siellä arjessa, jolloin tietyllä tavalla se, että perustasoa pystyttäisiin vahvistamaan sillä erityistason ammattilaisilla niin, että sieltä ei taas tulisi semmoisia jatkumoja niin, että asiakkaan ei tarvitsisi välttämättä kulkea perustasolta erityistasolle, vaan pystyttäisiinkin auttamaan siellä perustasolla erityisasiantuntijuuden avulla. Eli ei pelkästään niin kuin tätä arviointia ja tutkimista, vaan niin kuin eroon lähetekulttuurista ja perheen tukemisen malliin päästäisiin. Seuraava dia. Ja se, mitä myös on keskusteltu, niin on tietyllä tavalla tämä, että meillä on paljon Suomessa erilaisia kuntia, erilaisia tapoja tällä hetkellä niin kuin toteuttaa näitä eri palveluja, että siinä on suuri haaste. Haaste, että pystytään sitten niin kuin hyväksymään se, että asioita voidaan tehdä toisella tavalla, mutta erilaisilla tavoilla. Kansalaisten yhdenvertaisuusperiaate toteutuu. Ja selkeästi myös tämä on tullut esiin, että meillä on niin kuin hyvin rakenteelliset erot nyt sosiaali- ja terveydenhuollossa. Eli terveydenhuollossa nämä käsitteet perus-, erityis- ja vaativa taso on jo tuttuja, mutta sosiaalipuolella meillä ne ei ole tuttuja. Ja kuten Jussi tuossa jo sanoikin, että tämä kolmosen ja nelostyöryhmien työskentely on se, mitä me emme vielä tiedä, mitä sieltä tulee, ja meidän täytyisi pystyä integroimaan jotain sellaista. Ja mutta toi oli toi vertaus, mitä itse olen miettinyt, yhdennetty sosiaalityö, sijaishuollon sosiaalityö, eli me käsitellään näitä asioita ilman sosiaalityössä hyvin eri tavalla tällä hetkellä, ja se työnkuva on hyvin erilainen eri kunnissa. Seuraavalla dialla taisi olla muutamia esimerkkejä, eli nämä on esimerkkejä, mistä 2 minuuttia ei ole. No sitten sanotaan näin, että mitä on tullut esiin, eli paljon on puhuttu Exotesta, ja sitten on tullut työryhmän jäseniltä esimerkiksi Janakkalan perhekeskusmallia nostettu esiin ja Taussin lasten psykiatriaa. Me tehdään tätä työtä yhdessä, totta kai, mutta että mä otin tämän esimerkiksi, että mitä terveyssektorilla, niin miten nämä tasot menevät. Siis perusterveydenhuolto, osat on perhekeskusneuvolat, kouluterveydenhuolto, mutta mä kysyisin juuri, kun alussa jo kysyin, missä on nämä sairaat lapset, siis tämmöiset tavalliset sairaat lapset, kuka niistä sitten siellä perustasolla huolehtii tulevaisuudessa, miten se asia integroidaan. Erityistaso on siis tämä maakuntataso, ja siellä erityisesti nyt tärkeä on tämä lastenasiatalo tai lasten kaltoinkohteluasioiden niin huomioiminen, että kun me ollaan tehty tätä projektia nyt 3 vuotta ja nähdään, että kyllä tässä olisi tarve maakunnalliselle toimintatasolle, että tämä erotaso, tämä vaativa taso on liian suuri, että näitä asioita pitäisi pystyä hoitamaan myöskin maakunnallisesti. No, tuossa on sitten esimerkkejä, mitä on niin kuin tälle ERVA-tasolle keskitetty, keskosten hoidot ja syövän hoidot ja niin edelleen. Lasten ja nuorisopsykiatriassa osastohoito, päivystys. Ja sitten meillä on tämä erityisen vaativa valtakunnallinen taso, sydänleikkaukset ja elinsiirrot ja niin edelleen. Et tietyllä tavalla tämä on jo perinteisesti ollut aika hyvin tämä taso terveyssektorilla määritelty. Seuraava. No, tässä on semmoinen malli, jota me ollaan Varsinais-Suomessa kehitetty, eli tässä on tämä jalkautuva lastenlääkäri tai lastenpsykiatri, nuorisopsykiatri, joka menee nyt sitten näihin lähipalveluihin, että olisi näitä perhekeskuksia kaita. Ja tässä vahvasti on niin kuin se aspekti, esimerkiksi kroonisesti sairaalla lapsilla on erityisen tärkeää järjestää se heidän kotiympäristö, siis syöpäsairastavan lapsen koulut, päiväkodit ja niin edelleen. Se ei ole kyllä nyt Suomessa hyvällä mallilla. Ajatellaan, että erikoissairaanhoidossa se järjestyy, ei se siellä järjestyy. Se pitää järjestää siellä se lapsen koulussa, diabeetikko, insuliinikukkulapset ja muuta. Eli siinä se perusterveydenhuolto yhdessä niin voi auttaa sen erikoissairaanhoitolapsen asioita. Ja nyt tässä nousee esiin se, että 2 vuoden aikana, miten tämä nyt sitten, kuka tämän maksaa sen konsultaation?
ja kun ei ole enää, niin katsotaan niin kuin nuppikohtaisesti sitä niin kuin normaalisti. Pidetään vastaanotto ja sitten mennään tietty laskukuntaa. Kun ajatellaan moniammatillista mallia, miten se laskutetaan? No, meillä nyt Varsinais-Suomessa tämä malli on sellainen, että me, kun sanon synnytykset siirtyi Turkuun ja sitten tuli säästöjä, niin me ei lasketeta ollenkaan. Tämä avopediatrin toiminta on 2 vuotta ilmastotuen kunnille. Se on, kun me keksittiin tämän, niin me oltiin hirveän tyytyväisiä, koska se helpottaa meitä huomattavasti. Sitten vielä lopuksi se, että mitä tästä pitäisi saada valmiiksi, niin kyllä meidän pitäisi saada tämmöinen geneerinen malli kuvattua tälle koko asia. Mutta tämä on vielä aika keskellä. Sanon vaan viimeisen, eli ajatuksena se, että nyt mihin meidän pitäisi päästä, niin on myös se niitä asioita, mitä on tullut tuossa toinen alussa esiin, että meidän pitäisi pystyä työryhmässä nyt päästä konkretian tasolle avaamaan sitä, mitä tarkoittaa työparjuus, oma työntekijyys, sovellettava konsultaatiomalli, moniammatillisen työskentelyn reunaehdot ja niin edespäin. Kiitos.